videoblogia tässä aloitella ja tuota niin pikkunen savottahan tää aina on, kun kuukauden jälkeen tulee kotteen tuota niin riittää tätä pyykkiä. Tässä kotona on pari päivää mennään aina siivoillessa, että saapi vehkeet puhtaaksi ja takaisin paikalleen. Ei oo paljon lunta Ramsaassakaan vielä. Kuitenkin sen verran ollut pakkasta, että on saatu vehkeet ja muut tuota niin semmoseen kuosista pystytään reenaan. Päivänä torstai, tahtotilana vauhti sekä maksimikestävyys. Jari Hiekkavirta, millä se ripaakinto tuntuu? Aika timakkaa on. Tämä on hyvä, että pääsee huolettamaan tälle väliin. Sunnuntaipäivä Ramsaassa. Paljon valittamista, aurinko paistelee. Ja pistetään vielä tänään vetää sitä monttuun. Niin mukava sitten syö kinkkua. On kisoja peruttu aika reilusti tässä. Kolme jo peräkkäin, Klingenthal ja Sona ja Sanel, niin tää nyt sitten meikäläisellekin tuli ensimmäistä kertaa 4 vuoteen lähtö tänne Teemailman kappiin tuota kisoja. Olosuhteet on oikeinkin lumiset, ei mitään. Pakkasta on reilut 10 astetta ja täällä on niinku talavi. Keski-Euroopassa vissi ei. Jimi veti hyvin ja Ehi veti ihan hyvin, että hyviä parannuksia. No niin, iskee vielä! Vielä vaan töitä! Se tipahtaa siitä eestä nytte, ohi vaan! Kelmää! Vitoinen siinä! Vielä muutama!